tämmönen on tänne oven taakse tullut. No ihmettelin, kun minä olin päiväunilla tuossa, että koira haakku, niin kun arvasin, että teillä on porukka, niin luuloko nyt joku oikeasti, että minä juon tuolla? Mäkkäristä tuommoinen tämmösen Coca-Colan, niin kuvitteleeko nyt joku, että minä tämän oikeasti juo? Tämmösen, missä tämä on Mäkkäristä ostettu tämmönen puolis oleva kokis, niin kuvitteleeko nyt joku, että minä juon tämän? Ei helvetti tuossa. Se lentää tuosta aijan yli tuommoiset aina. Tuommoiset lentää tuosta aijan yli tuonne jorpakkoon saat. Joo, se on aamu. Keskiviikko aamu ja tuossa pitäisi lähteä luistelemaan. Ja on tuossa ollut niin paskoja, on täällä aika viileä ilma nytti. Vielä ei ole satanut, mutta on tuossa satanut parina päivänä. Ja tota... Mutta ei se auta, se on vaan luisteltavaa. Luisteltavaa vaan, että tota... Tulosta ei muuten tule. Ja... Tai tänne, jos saisi nyt videota linjalle, on mulla tuossa... Parilta päivältä on nyt pätkiä ja tota... Kaiken näköistä videotahan tässä pitäisi tehdä. Ja tota, sekin pitäisi se chili uutes syyä. Ja tuota, joku päivä tässä ja... No minä sitä sormella vähän maistanut sitä chiliutetta, niin minulla vähän nyt on semmonen eppäilys, että... Ei se ihan semmosia säväreitä anna, että se nyt... Vähän tunnustaa se 12 miljoonaa, että... Ei se niinku vasto sitä, mitä siinä sanotaan, että... Sormen pelle kun maistanut, niin... Kyllä semmonen pikku polte ollut, mutta... Kyllä olisi kuvitellut, että olisi vähän niinku... Enemmän potkaisu, että suap nähdä. Tarinanurkassa on tosiaan sinä valammisia. Täytyy sanoa, että tota... Siellähän se tiini... Joo. Niin siellähän jotkut katon niillä... Jotkut rupes nillittämään, että tota... Voinko nämä olla totta, kun... Näitä on niin monta näitä tarinoita, elikkä... Mulla on 7 tarinata siellä. Ja niistä kaikki ei ole edes mitään panotarinoita, niin jonkun mielestä se nyt on epätodellista, kun minä olen tuota 15 vuoden ajalta, mitä minä olen kyrpäkäessä heilunut, niin minä olen sinne nyt saatanan se 7 tarinata kertonut. Ja sillä nyt väliä, jos ei joku usko, niin olkoonpa uskomatta. En minä niistä ruppe sen enempää vientämään tuommoisista. Mutta jokainen voi sitä pientä rusinata tuossa sillä piässä heilutella. Heilutella ei taas ja ajatella, että tota... Mitä kaikkea sitä siinä 15 vuosia kerkiä tehdä. Mahdollisesti. Ja ihmisten logiikka on se, että... Tämmösten nillittäjien logiikka on se yleensä, että tota niin... Jos hän ei ole saanut pillua, niin ei se tarkoita silloin sitä, että minä en suo sitä. Jos joku muu ei saa pillua, niin tarkoittaako se automaattisesti, että minä en saa pillua? Ei kannata ajatella aina omasta näkökulmasta kaikki. Koska ihmiset on erilaisia. Toinen istuu sormi persissä sohvalla ja tuota, toinen käpi treffellä. Näin se männä. Eikä ole niitä järvimaisemia. Kesäisiä maisemia kuul. Ois se kuule mukava tuolla järven rannassa olla ja nussia kuule. Käypänpäs tuossa Maxi-makasiinissa. Elikkä paskakaapassa, missä myydään paskaa. Mutta kun se tuossa lähellä nyt on, niin sillä on pakko käydä. Perkele. Joo, nyt on ostettu maettoja, munia ja pillua ja... Katsokkepa mikä tuossa on. Mitä minun silmäni näkevät? Minä ostin teiltä sen Preconin autokameran, niin vittu tää on ollut paskakamera. No. HD-kuvua piti antaa, niin eihän se ollut, kun se oli semmoista helvetin suttua se kuva.
No tiellähän näitä paskoja on vieläkin. Siinä on saatana, kato preko. Preko-kame. Tämähän se on tämä paska. Entäs tiellä? Mitä minun silmäni näkevät? Nyt tiellä on mukaan preko Full HD Aato-kamera. 59 euroa. Tuo maksaa 49 totoani. No ei muuten varmaan ole Full HD. Hirvetä paskikka. Tiellä on köyjien GoProsta kopia. 119 euroa. Ihan tehty GoProsta, kato kopia. Tuokin linssi on tämmönen räklän paskan kokoinen. Ja todennäköisesti niin lentäs seinään samalla lailla kuin... Todennäköisesti katki ja tuo ihan samalla lailla kuin preekokki. Tiellä, kato, kahtokki. Preeko vittu hius tämmönen, mikä akku jäi suoriste. Suattaa olla, että on tukka sen jälkeen kuin röllipeekolla, kun tuolla... Tuolla näin tukka, pitäisikö akalle ostaa? Mitä? Preeko pölyimuri. Tiellähän on tätä preekopaskoa oikein urakalla, saatana. Ei vitun preeko. Vittu mitä paskavehkeitä. Saatana. Lähtökeepä tuota ukkoa, kun minä pelaan. Oi loi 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 loi. Tsepäne päräppäne. Piti tuossa iänne avvas pistää. Oi. Tää lähtee tuossa ketun luona käymään. Ketun kanssa käymään poimimassa käpyjä. Käpyjä ja... Käypä ehkä lohennin luona siinä samalla. Kyllä höyryä. Joo, tuossa tuli minun korvanappiin semmonen tieto, että voisi jopa olla mahdollista, että saisi töitä. Pieniä töitä ja ei nyt vielä paljasteta, no paljastetaan nyt sen verran, että mistä niitä vois suohan, niin se olisi ihan radio, oikea radio. Oikeasta radiosta jotta hommia ja jos siitä palakkoa kerta vielä suopi, niin mikä se ettei. Mutta siitä pitääkö mä tulla vähän juttelemassa ja siitäpä se leviää sitten, että ja näin. Ja nyt vittu, pillut paljaas!